väijyitte? Vai olin minä väijymässä? Olin lempeä, koska olet nuori lainrikkoja, mutta nyt tämä riittää! Pidätään teidät kaikki! Launo, mitä on tapahtunut? Oma vika, kun väijyit! Ai minäkö se väijyinkin? Olin lempeä, koska olit nuori lainrikkoja, mutta nyt paloi pinna, olette kaikki pidätettyjä! Hiljaa, Launo. Mitä täällä tapahtuu? Minä kyllä vielä sinulle näytän! Sen minä haluaisin mielelläni nähdä! Sinulle näytän! Konstaapeli rauhoittuu nyt! Sinä senkin minä sinulle kokkareen täytösoppa se näille, olisi kyllä että mukava minua nähdä. pilkkaa! Perinteisesti ei poliisi ole Rauhoitu, Launo. pilkattu Pikku My on vasta lapsi. Ai! Minä teen vuoden suurimman pidätyksen ja ylitarkastaja ylentää minut ylikonstaapeliksi! Mikä? Minä teen näyttävän pidätyksen ja ylitarkastaja ylentää minut ylikonstaapeliksi! Kuinka minä saan ylennyksen? Kai täällä sentään on taskuvarkaita! Miten ihmeessä täällä voisi saada ylennyksen? Kai täällä on edes taskuvarkaita! Voisin piilottaa niitä vaikka sienikeittoon. Selvä se. Tappaminen onnistuu ilman pyssyjä ja puukkoja. Oho, hirvittävää! Aloillanne! Niistähän voi tehdä vaikka sienikeittoa. Niin voi. Eihän murhaan mitään aseita tarvita. Oi kauhistus sentään. Pysykää paikallanne! Täällä täytyy kuljeksia rikollisia! Sellaisia rikollisia, joita paikalliset poliisivoimat eivät suojele! Minä lähden viran toimitukseen! Minusta tulee ylikonstaapeli! Pakkohan täällä on olla rikollisia! Sellaisia rikollisia, joita paikalliset poliisit eivät suojele! Vielä minut ylennetään! Minusta tulee ylikonstaapeli! So! Älkää varastako valtion omaisuutta! Näitä pudonneita oksia. Pidätetään! Pidätetään! Se oli vahinko! Pidätetään! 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 Sinä siellä! Älkää varastako valtion omaisuutta! Ja pudonneita oksiako? Pidätän sinut! Pidätän sinut! Pidätän sinut! Pidätän sinut! Pidätän sinut! Se oli vahinko! Pidätetään! Pidätän! Selitä, mitä tämä tarkoittaa? Poliisimestari! Pidätin nämä kaikki lainrikkojat itse teosta! Äitikin on täällä. Muumipeikko. En voi uskoa tätä. Päästäkää minut heti ulos täältä! Nuuska Muikkunen. Haisuli sellissä. Launo, mitä sinä olet oikein tehnyt? Nämä lainrikkojat jäivät kiinni itse teosta, joten pidätin heidät. Äitikin on pidätetty. Muumipeikko. Uskomatonta touhua. Päästäkää minut ulos heti paikalla! Nuuska Muikkunen. Oho, Haisulikin on tuolla. Launo! Launo! Päivä! Miltäs minä näytän? Päivää! No, miltäs minä näytän? No,